shakka muuten tuolla. Älä osoita! Et sä mennä diskoon perjantai. Onks sulla meikki? Mitä on tapahtunut? Äiti on sairas. Jenna makaa matolla huoneessa, jonka katossa tähdet hohtavat silloin, kun on pimeää. Sellaisetkin asiat on olemassa, jota ei kunnolla näe. Sä voit sit dokaa! Ei sillä ole väliä! Tuu nyt! Sä, niin? Tarjottiinko siellä viiniä, Jenna? Miten niin? Kun me ollaan samanlaisia, sä ja mä. Ei se tykkää susta! Se on vaan noloa, että sä luulet niin! Etkä sä tajuu mitään, jäädä sanoa!